Tervetuloa Kemmo-projektin luennolle ja teemana meillä on yrityksen perustaminen. Tallennus pitäisi olla päällä, ainakin kameran kohdalla on tuommoinen punainen äänitysnappula, joten oletan, että tallennus toimii. Ja aluksi tarkastellaan yrityksen perustamisprosessia sillä lyhyesti, lyhyen kaavan mukaan. Ja ei muuta kuin ensimmäiseen pohdintatehtävään. Jos me pohditaan kukin tahollamme omia mahdollisuuksia toimia yrittäjänä, niin meillä varmasti käy mielessä monenlaista liiketalouden sanastoa, kuten liikeidea, liiketoimintasuunnitelma, starttiraha, yrityksen rahoitus, alkurahoitus. Monenlaisia termejä ja asioita pyörii mielessä. Joku voi miettiä, tarviiko yrittämiseen lupaa, pitääkö rekisteröidä yritystä ja jos pitää, niin minne se pitää rekisteröidä. Paljon kysymysmerkkejä varmasti on mielessä. Ja sitten se, että mitä mä lähtisin yrittämään, niin me käydään tänään erikseen läpi vielä sitten niin kuin yrityksen perustamisstrategiat, mutta esimerkiksi metsäalalla kun ajatellaan, niin moni vaikka metsäkoneyrittäjä on alun perin perustanut oman yrityksensä siten, että on joku taito eli osaaminen, mitä osaa tehdä. Osaa vaikka ajaa metsäkonetta tai tykkää olla siellä metsässä, osaa harventaa metsää. Niin siitä se idea lähtee, että kun kerran on muutenkin tehnyt työkseen vaikka metsäkoneella ajamista, niin siitä se luontevasti lähtee liikenteeseen se oman yrityksen perustaminen. No, metsässä on monia mahdollisuuksia työllistää itsensä myöskin yrittäjänä. Ei välttämättä tarvitse olla metsäkoneurakointiyritys. Varmasti muitakin liikeideoita sieltä löytyy. Ja sitten tietysti aina on se, että jos ei itse keksi liikeideaa, niin yrittäjäksi voi lähteä myös jonkun muun kehittämällä liikeidealla. Esimerkiksi vaikka franchising-yrittäjiä löytyy paljon. Ei ehkä nyt välttämättä kauhean monta esimerkkiä löydy metsäalalta, paitsi olisiko Metsä Groupilla myöskin jopa franchising-mahdollisuuksia, muistaakseni kyllä. Mutta sitten taas kahvila ravintolapuolelta löytyy hyvinkin paljon franchising-yrityksiä. Ehkä suurin ketju Suomessa R-kioski tällä franchising-toimialalla ja kaikkien tuntema kotipizza-ketju. Ja franchisingin lisäksi joku voi miettiä myös sitä, että okei, mä en nyt oikein keksi omaa liikeideaa, mutta tällä mun paikakunnallani onkin jo toimiva yritys, joka toimii yrittäjänä ja ehkä yrittäjä on ikääntymässä, etsii jatkajaa, niin myöskin yritysostamisen kautta voidaan päätyä yrittäjäksi. Eli monta kertaa lähdetään liikenteeseen liikeideasta. Ja liikeidea oikeastaan tiivistää yrittäjän ajatukset kysymyksen muotoon. Ensimmäisenä pohditaan, mitä palveluita minä voisin myydä tai minun yritykseni voisi myydä. Tai jos ihan fyysisiä tuotteita lähdetään myymään, niin minkälaisia konkreettisia tuotteita yritykseni voisi myydä asiakkaille. Toinen kysymys kiteyttää kysymyksen, kenelle niitä pitäisi myydä, eli ketkä ovat asiakkaat. Vaikka tuote olisi kuinka erinomainen, niin jos ei tiedetä yhtään kenelle niitä myydään, niin se ei ole kauhean kannattavan yrityksen tunnusmerkkejä. No, kolmas kysymys liittyy siihen, että mitenkä sinä myyt tuotteitasi. Minkälaisia resursseja tarvit tähän yritystoimintaan, kuinka paljon henkilökuntaa, minkälaista osaamista, tarvitaanko jotain koneita, ihan koneita, kalustoa, ehkä liiketilaa tai hallia. Ja sitten minkälaisella imagolla
tai brändillä yrityksestäsi aiot pyörittää. Joo, eli imago ja brändi, nekin kulkee siellä vielä siellä lopussa. Eli liikeideassa nämä 4 kysymystä tiivistyy. Mitä tuotteita ja palveluita, sitten kenelle myydään, eli se kohderyhmä, markkina-alue, ja sitten mitenkä tuotteita myydään. Eli myydäänkö niitä esimerkiksi vaikka verkkokaupassa, myydäänkö niitä ihan vaikka torilla, jossain torimyyntipöydällä, vai myydäänkö niitä jossain ihan liiketilassa eli kaupassa, vai suoramarkkinointina, mikä on se keino, millä niitä myydään? Vai onko se palvelumyyntiä niin, että asiakas ja myyjä sopivat toimeksiannosta ja sitten myyjä lähtee tekemään sen palvelun? Seuraava vaihe. Liikeidea voidaan myös havainnollistaa tämmöiseen liiketoimintalakanan muotoon. Liiketoimintalakana tulee englannin kielestä business model canvas sanoista, mutta suomennettuna se olisi liiketoimintalakana. Ja tämä on semmoinen visuaalinen malli, eli yhdelle A4 paperille kiteytetään koko liikeidea. Ei tarvitse mitään 10-sivuista liikeidea-raporttia alkaa tekemään, vaan tässä kiteytetään jälleen kerran, ketkä ne asiakkaat on, onko ne kuluttajia vai onko ne toisia yrityksiä vai kenties kolmas sektori, joka ostaa niitä, tai järjestö, yhdistys. Niin katsotaan sitten siellä Business Model Canvasin kautta sitä omaa liikeideaa. Ja sielläkin tulee myös se ansaintalogiikka näkyy heti, että on asiakkaat, mutta toisaalta mistä se raha tulee? Tuleeko se palveluiden myynnistä, tuleeko se lisenssimaksuista, tuleeko se provisioista vai mistä se tulee, vuokratuloista? Niin tämä liiketoimintalakana sitten havainnollistaa ja kiteyttää sen liikeidean. Ehkä perinteisempi tapa, mitä vaikkapa uusyrityskeskukset ja kehitysyhtiöt ja rahoittajat käyttää, niin on kirjallinen liiketoimintasuunnitelma. Ja liiketoimintasuunnitelmaa pitäisi olla niin, että liiketoimintasuunnitelmaa tarvitaan yrittäjää itseään varten, mutta se tehdään usein myös rahoittajaa varten, kun hankitaan alkavalle yritykselle alkurahoitusta, tai se voidaan laatia esimerkiksi starttirahahakemuksen liitteeksi. Ja tämä liiketoimintasuunnitelma sitten juurikin kiteyttää sen liikeidean elementit ja sitten semmoisen käytännön toimenpiteitä, mitä yrittäjä aikoo tehdä. Eli hyvä suunnitelma on vähän niin kuin käsikirjoitus, mitenkä minä uutena yrittäjänä alkaisin pyörittää yritystäni. Se on hyvin käytännönläheinen. Siinä keskitytään miettimään ihan tämmöisiä jokapäiväisen yrittämisen askeleita, kuten miten minä hoidan yrityksen taloutta, onko minulla pankkitili, missä pankissa hoidan raha-asiat ja maksuliikenteen vai onko minulla maksupääte, kuka minun kirjanpidon hoitaa, onko se tilitoimisto vai teenkö itse, mistä hankin laskutusohjelman. Harvalla enää nykyään on mitään käteiskassaa, joten kun laskutetaan, niin millä se asiakas pystyy maksamaan. Yrityksiä voidaan laskuttaa ja he mielellään maksaakin laskun mukaan palvelut, mutta yksityishenkilöitä ei aina voikaan laskuttaa, vaan he toivovat vaikka käteiskauppaa. Niin maksutavat vaihtelee sitten yritys- ja kuluttaja-asiakkaiden välillä. Ja liiketoimintasuunnitelmassa mietitään myöskin esimerkiksi vaikka riskejä. Mitä riskejä yrittämiseen liittyy? Onko ne yrittäjään itseensä liittyviä henkilöriskejä, muuhun tiimiin liittyviä henkilöriskejä? Onko liikeriskejä, kuten kannattavuus heikkenee
tai tulee vaikka lamakausi tai metsäalalla voisi olla niin, että tulee vaikka huono sato tai jotain muita haasteitakin voi tulla. Sinne voi olla luonnonoikkuja, jotka häiritsee liiketoimintaa. Niin myös yrityksen riskejä mietitään siinä. Minkälaisia riskejä? Onko ne lähinnä tietoturvaan liittyviä? Onko rikosriskejä? Esimerkiksi metsäkonealalla voi olla niin, että vaikka polttoainesäiliöt houkuttelevat vaikka varkaita varastamaan polttoainetta säiliöstä. Silloinhan on rikos kyseessä, kun toisen omaisuutta anastetaan. Mutta tosiaan, liiketoimintasuunnitelma on kirjallinen raportti, joka tehdään sitten tässä yrityksen alkumetreillä. Ja liiketoimintasuunnitelma ei suinkaan ole semmoinen asiakirja, että kun se kerran tehdään, niin se on siinä. Hyvä tapa olisi päivittää liiketoimintasuunnitelmaa aina tarpeen mukaan. Varsinkin se pitäisi olla yrittäjälle semmoinen työkalu, että kun aluksi tähän business planiin, eli liiketoimintasuunnitelmaan suunnitellaan jotain, niin sitten se lähdetään tekemään suunnitelman mukaan. Katsotaan seuraava. No, Suomessa on siinä mielessä hyvä tilanne, että alkavalla yrittäjällä on paljon vaihtoehtoja saada asiantuntija-apua liikeidean sparraamiseen. Jos olette vielä opiskeluvaiheessa, niin monta kertaa omasta oppilaitoksesta löytyy esimerkiksi yrittäjyyden opettaja, tai siellä voi olla joku yritysklinikka, yrityshautomo. Eli oppilaitoksesta voi hyvinkin saada opettajilta tai henkilökunnalta jo ensikäden neuvoja kohti yrittäjyyttä. Toisaalta Suomesta löytyy usealta paikkakunnalta, useista kaupungeista löytyy uusi yrityskeskus. Ja mä olen myös tehnyt yhden podcastin yhdessä yritysneuvoja Emma Variksen kanssa uusi yrityskeskus neuvoa antavan palveluista. Kannattaa kuunnella se podcasti. Se on eilen julkaistu, eli ihan uunituore, jossa podcastissa tämä Emma Varis kertoo sitten, mitä kaikkia palveluita uusi yrityskeskus tarjoaa ihan maksuttomasti alkavalle yrittäjälle. Eli siitä ei ole mitään haittaa, vaikka käy uusyrityskeskuksessa keskustelemassa yritysneuvojan kanssa oman yrityksen tilanteesta, suunnitelmista. Ja yritysneuvojalla voi olla jotain semmoisia vinkkejä, mitä hän jakaa sitten. Ei ehkä muuten olisi tullut mieleen. Ne voi olla vaikka joku ajankohtainen vaikka yritystuki, mikä on juuri tulossa tai mahdollinen. Esimerkkinä alkavalle yritykselle löytyy muun muassa Leader-rahoitusta. Niin tämmöisestä nämä yritysneuvojat pystyy vinkkaamaan sitten, että hei, sinun kannattaisi hakea vaikkapa starttirahaa tai Leader-rahoitusta alkavalle yritykselle. Nämä on semmoisia hyviä vinkkejä. Eli siitä ei mitään haittaa ole. Ja yhdessä yritysneuvojan kanssa voi sitten tehdä starttirahahakemusta myöskin. Eli tässä nyt 2 esimerkkiä, eli oman oppilaitoksen yrittäjyysopettajat ja henkilökunta, ja sitten uusyrityskeskuksesta löytyy näitä yritysneuvojia. Jollain paikkakunnalla löytyy myöskin kehitysyhtiöitä, mistä niin kuin vaikka Seinäjoelta löytyy Into Seinäjoki, ja sitten tämä uusi yrityskeskus oli puolestaan neuvoa antava nimeltään. Tosiaan starttirahaa on mahdollista saada, jos omaa yritystä ei vielä ole rekisteröity ennakkoperintärekisteriin ja arvonlisäverorekisteriin. Eli vaikka kun se liikeidea on mielessä, niin siinä vaiheessa kannattaa käydä tapaamassa yritysneuvojaa. Yhdessä tehdään neuvojan kanssa nämä kannattavuuslaskelmat ja rahoituslaskelmat, pohditaan sitä alkurahoitusta, paljonko yrittäjä tarvitsee alkurahoitusta. Voihan olla, että jos olet perustamassa palvelualan yritystä, niin se alkupääoman tarve ei välttämättä ole kovin suurikaan. Se voi olla hyvinkin pienimuotoinen, kuten tietokone
tietokone, läppäri, tietokone ja kännykkä ja yrittäjä, nettiyhteys. Tällä pääsee jo hyvin pitkälle alkuun, kun on tietokone, nettiyhteys ja älypuhelin. Niin siinä on jo pienyrittäjän tärkeimmät työkalut. Mutta tietysti jos olet kaupan alan yritystä perustamassa, alat myymään jotain konkreettista tuotetta, alkuvarastoon tarvit rahaa. Ja jos olet vuokraamassa toimitiloja, liiketilaa, toimistoa tai muuta hallia, niin voihan olla, että vuokravakuuteen tarvit sitten rahoitusta myöskin. Eli yhdessä yritysneuvojan kanssa tehdään tämmöinen kannattavuuslaskelma, rahoituslaskelma, mahdollisesti myöskin myyntilaskelma lisäksi. Ja sitten starttirahahakemus, se tehdään ihan internetissä. Starttirahan hakemisesta on myös tehty podcast-video tämän Kemmo-projektin aikana, eli se kannattaa kuunnella sieltä. Vaikka Spotifysta löytyy nämä starttirahan hakeminen podcastit. Ja siinä oli haastateltavana sitten Sanna Kankaanpää, myöskin yritysneuvoja Pietarsaaren seudun kehitysyhtiö Concordiasta. Muitakin rahoitusmuotoja alkavalla yrittäjällä varmasti on. Ja yksi tämmöinen ehkä klassinen on 3 F, FFF, Family, Friends and Fools, eli perhe, ystävät ja muut hullut, jotka lähtee rahoittamaan alkavaa yrittäjää. Ne on omalla tavallaan myöskin enkelirahoittajia. Ne uskoo sinun liikeideaan, ne myöntää rahoitusta joko ilman korkoa tai pienen koron kera. Ja itsekin olen aikanaan saanut alkurahoitusta oman osakeyhtiön perustamiseksi ihan ilman pyytämättä. Tuttava liikemies tai liikehenkilö, pitäisikö nykyään sanoa, niin tarjoutui myöntämään pienellä korolla olevaa alkupääomaa. Ja tartuin tähän mahdollisuuteen silloin, ja sitten kun liiketoiminta alkoi pyöriä, niin tämä laina sitten maksettiin pois. Eli alkurahoituksen miettiminen. Ja starttiraha ei tule koskaan yritykselle rahoituksena, vaan se on tarkoitettu yrittäjälle itselleen. Se on vähän niin kuin toimeentulotukea siinä yrityksen alkumetreillä. Starttirahan pituus olisi 6 kuukautta, se ensimmäinen starttirahajakso. Tämän jälkeen yrittäjä voi hakea vielä jatkostarttirahaa 6 kuukautta lisää. Eli mahdollisuutena on saada palvelu- ja kaupan alalle jopa 12 kuukautta starttirahaa. Ja sitten seuraavana yrittäjä tietysti miettii muitakin käytännön asioita, kun on tämä alkurahoitus pohdittuna ja liikeidea alkaa niin kuin kirkastua, niin sitten aletaan pohtimaan erilaisia yhtiömuotoja. Ja mä pidän erillisen luennon yhtiömuodoista, mutta tosiaan niin kuin tässä nyt nopeasti voitaisiin vaan luetella, että yhtiömuotoja Suomessa on yksityinen elinkeinonharjoittaja, eli toiminimi. Toiminimiyrittäjäksi kutsutaan usein näitä, mutta se on yksityinen elinkeinonharjoittaja. Ja tosiasiassa tämä yksityinen elinkeinonharjoittaja ei oikeastaan ole yritys, vaan se on yksityishenkilö. Tai sitten yksityishenkilö, joka harjoittaa liiketoimintaa. Ja sitten tosiaan niin seuraavia henkilöyhtiöitä olisi avoin yhtiö ja kommandiittiyhtiö. Avoin yhtiö on hyvin samantyyppinen kuin toiminimi, mutta siinä on vähintään 2 yhtiökumppania. Myös kommandiittiyhtiössä on 2 yhtiökumppania, toinen ja niin kuin vähintään siis 2 yhtiömiestä. Ja toinen näistä nyt sitten on se vastuunalainen ja toinen on äänetön yhtiömies. Ja merkittävää on se, että äänettömiä yhtiömiehiä voi olla isokin määrä. Esimerkiksi ei ole pakko olla vain 1, niitä voi olla vaikka 10, jotka lähtee äänettömäksi yhtiömieheksi kommandiittiyhtiössä.
mutta vastuunalainen yhtiömies on se varsinainen yrittäjä. Muut äänettömät yhtiömiehet ovat niitä vain niin kuin sijoittajia ja he eivät vastaa yhtiön veloista. Ja sitten nykyään osakeyhtiöstä on tullut varsin suosittu yhtiömuoto ja se on tällä hetkellä niin kuin valtavirtana, että osakeyhtiö perustetaan. Ja osakeyhtiön voi perustaa yksi luonnollinen henkilö tai yksi oikeushenkilö, mutta niitä voi olla useitakin sitten omistajia osakeyhtiössä. Lisäksi on myös julkinen osakeyhtiö, OYJ, mutta tällä luennoilla mä en keskity tähän julkiseen osakeyhtiöön. Siinä minimipääoma on 80 000 € ja se ei ehkä nyt ole tämän opintojaksolla se keskeisin. Se on tarkoitettu vähän isompaan toimintaan ja siinä on vähän enemmän säädöksiä, kuten että toimitusjohtaja on pakollinen elin julkisessa osakeyhtiössä. Muutoinhan tavallisessa osakeyhtiössä ei ole pakko valita lainkaan toimitusjohtajaa. Sitten mennäänkin seuraavaan. Yrityksen perustaminen on edennyt siihen, että me ollaan nyt yhtiömuotoa pohdittu. Olisi aika valita yritykselle nimi. Mikä nimi olisi semmoinen näppärä, mikä kuvailisi yritystä hyvin? Se onkin monta kertaa se vaikein pala, että minkä nimen valitsen omalle yritykselleni. Siinä onkin pohdittavaa. Ja netistä kyllä pystyy tarkistamaan, tuolta kaupparekisterin sivulta pystyy tarkistamaan, että onko joku yrityksen nimi vapaana vai onko se varattuna. Itsekin olen tänä vuonna käynyt katsomassa sieltä, onko joku tietty nimi vapaana. Ja se kannattaa käydä katsomassa, ei tule turhaan sitten lähetettyä kaupparekisteriin rekisteröintipapereita sellaiselle nimelle, joka on jo olemassa tai joka on jo rekisteröity. Toisaalta yrityksen nimen rekisteröiminen on periaatteessa vapaaehtoista. Eli yritystä ei siis lain mukaan ole pakko edes rekisteröidä kaupparekisteriin, mutta sitten riskinä on se, että sinä alat käyttämään yrityksen nimeä ja sitten tulee joku naapurikaupungin yrittäjä, joka rekisteröi juuri sinun yrityksen nimen sinne kaupparekisteriin ja tämän jälkeen hän valittaa, että sinä et voi enää käyttää hänen nimeä. Ja mulla on ihan oikeita esimerkkejä tällaisesta yrittäjästä, joka perusti vaan toiminimen ja alkoi käyttää sitten tämmöistä nimeä kuin Ilona Liikunta. Tämä oli vielä siskoni, joka tätä Ilona Liikunta-nimeä. Hänen etunimi muutoinkin oli Ilona ja kun hän alkoi liikunta-alalla pyörittää yritystä, niin ajatteli sitten Ilona Liikunta. Aika näppärä nimi. Ja hän ei sitten ajatellut sitä rekisteröidä ollenkaan. Yritystoiminta oli jo vauhdissa ja pyöri, mutta sitten kävi niin, että joku toinen nokkela saman alan yrittäjä kävi rekisteröimässä nimen Liikunta Ilona osakeyhtiö. No tämän jälkeen ei voinut enää tätä samaa nimeä käyttää. Nykyään siskollani on toinen nimi yritykselle. Kyllä, eli se nimen rekisteröinti on vapaaehtoista, mutta suositeltavaa, ettei joku toinen yritys sitten nappaa sitä nimeä. Pieni vesihuikka. Sitten vielä lupa-asiat kuntoon. Muutamat toimialat vaatii toimilupia. Ehkä nyt tietysti oppikirjaesimerkkinä apteekkiala. Apteekkia ei voi perustaa muuta kuin proviisorikoulutuksen omaava henkilö.
ja niitä apteekkilupia ei niin vaan anneta kaikille, vaan niitä annetaan vaan paikkakunnalla muutama toimilupa kerrallaan, 1-2 tilanteen mukaan. Taksiluvatkin ovat helpottuneet, eli aikaisemmin oli taksiyrittäminen lupien takana ja taksiluvat tuppasivat sitten siirtymään niin kuin perheenjäseneltä toiselle. Mutta nykyään taksilupa-asiat ovat helpottuneet ja prosessi on helpompi. No sitten itsekin olen aikaisemmin pyörittänyt kesäkahvilaa, mikä liittyy tähän ravintola- ja kahvila-alalle, niin siellä tarvii tehdä esimerkiksi ilmoitus terveysviranomaisille kunnassa. Ja ainakin omassa kahvilassa niin terveystarkastaja kävi sitten katsomassa, että hygienia-asiat ovat ajan tasalla ja omavalvontasuunnitelmaa tehdään ja hygieniapassit ovat sitten työntekijöillä, jotka käsittelee tuoreita elintarvikkeita. Eli ravintola- ja kahvila-alalla niin tarvitaan, ei nyt lupaa, mutta ilmoitus pitää ilmoittaa terveysviranomaisille omassa kunnassa. Ja sitten jos sote-alalla aiot yritystä pyörittää, niin sielläkin on ilmoituksia, pitää tehdä rekistereihin. Metsäalalla nyt ei oikein sitten ole mitään lupia, mikä mulla tulisi mieleen. Joo. No sitten tässä vielä kyberturva-asioista huomautetaan, että nekin kannattaa tsekata kuntoon, että tietokoneet on tietoturvallisia ja tietoturvaan on kiinnitetty huomiota. No sitten tämä ihan pakollinen juttu. Jokainen yrittäjä Suomessa on kirjanpitovelvollinen riippumatta siitä, onko yritystoiminta sivutoimista vai päätoimista. Eli sillä ei ole mitään eroa. Jos olet vaikka toiminimiyrittäjä ja teet sivutoimisesti yritystoimintaa, niin olet silti kirjanpitovelvollinen. Suomessa kaikki yritysmuodot, toiminimi, avoin yhtiö, kommandiittiyhtiö, osakeyhtiö ovat kirjanpitovelvollisia ja tämän lisäksi myöskin yhdistykset ovat velvoitettuja pitämään kirjanpitoa, säätiöt, ihan kaikki. Eli tämä perustuu kirjanpitolakiin, tämä kirjanpitovelvollisuus. Ja jos et itse halua tai osaa tehdä kirjanpitoa, niin hanki hyvä kirjanpitäjä. Mielellään sellainen, kenen kanssa henkilökemia toimii ja semmoinen kirjanpitäjä, jonka saat puhelimella kiinni silloin, kun sinä haluat hänen kanssa keskustella. Ja hyvä kirjanpitäjä on sellainen minun mielestäni, joka neuvoo yrittäjää oma-aloitteisesti. Esimerkkinä minun aviopuolisoni on tämmöinen purkualalla koneyrittäjä, niin hänen kirjanpitäjä huomautti, että pitäisikö hän nyt loppuvuonna vielä tarkistaa tätä ennakkoveron määrää, että ettei tule sitten valtavia mätkyjä verottajalta. Niin kirjanpitäjä itse otti tämän asian puheeksi, koska tosiasia on se, että monta kertaa yrittäjä on niin kiinni siinä jokapäiväisessä työnteossa, ettei välttämättä huomaa itse kiinnittää huomiota, että yrityksen tulos alkaa olla vähän liiankin paljon plussalla. Ja sehän tarkoittaa sitä, että siellä ei välttämättä silloin ole kaikkia veroja ehkä maksettu riittävästi verohallinnon suuntaan. Ja minkä takia suosittelen tietysti tilitoimiston ottamista, niin on se, että yrittäjä itse pystyy sitten keskittyä siihen tuottavaan työhön, siihen mistä hän pystyy itse laskuttamaan niitä asiakkaitaan. Eikä niin, että hän kaikki illat sitten tekee sitä kirjanpitoa ja muuta. Mutta tietysti jokainen
Tietysti jos hyvin pienestä lähtee liikenteeseen, niin sitä helposti ajattelee, että no minä itse teen tämän kirjanpidon. Mutta meillä Suomessa on yhdenkertainen kirjanpito ja kahdenkertainen kirjanpito. Ja ihan nämä pienimmät yrittäjät, eli toiminimiyrittäjät, voivat pitää yhdenkertaista kirjanpitoa, mikäli tilikausi on tammikuusta joulukuuhun. Mutta toki tilikausi voi olla muukin kuin kalenterivuosi. Ja semmoisetkin toiminimiyrittäjät, joilla on liiketila, niin voivat sitten, heidän pitäisi oikeastaan tehdä kahdenkertaista kirjanpitoa, jos heillä on työntekijöitä palkkalistalla, heillä on liiketila, niin kahdenkertainen kirjanpito. Mutta jos on ihan yksin yrittäjä, niin yhdenkertainen kirjanpito tarkoittaa sitä, että tulot lasketaan yhteen ja menot vuoden aikana lasketaan yhteen. Ja se summa, mikä jää viivan alle, tulot miinus yritystoiminnan kulut ja menot, niin sitten se on se verotettava osuus toiminimiyrityksessä. Osakeyhtiössä osakeyhtiö tietysti maksaa palkkaa yrittäjälle, eli siinä on vähän erilainen logiikka. Ja yritys maksaa yhteisöveroa. No sitten maksutavat pitää myös miettiä, miten se raha niin kuin tuloutetaan sinne yritykseen. Eli mitenkä sinun asiakkaasi voi maksaa rahan sinulle yrittäjänä. Jos sinulla on yritysasiakkaita, niin voit lähettää asiakkaille laskuja. Netistä löytyy maksullisia ja maksuttomia laskutusohjelmia ja laskulomakkepohjia, joita alkava yrittäjä voi käyttää. Ja toisaalta laskutuksen voi ulkoistaa tilitoimistolle, voi käyttää myös sähköistä laskutusta ja verkkolaskutus on tullut myöskin. Verkkolaskujen tekeminen on hyvinkin helppoa itse asiassa, ei se vaan kauhean vaikeaa ole, mutta silloin sen vastaanottajan täytyy olla toinen yritys. Ja sitten pitää miettiä, että onko sinulla maksupääte. Itse asiassa mulla saattaisi olla täällä kotonakin esimerkki. Jep, löytyy. Mä voisin näyttää tässä ruudulle, niin multakin löytyy kotona entisenä kahvilayrittäjänä, niin löytyy tämmöinen iSettle maksupääte. Tämä on langaton, toimii kyllä myös langallisena, mutta langaton maksupääte. Ja nykyään myös kännykkään saa tämän iSettle maksupäätteen. Muitakin maksupäätejärjestelmiä löytyy, mutta tämä nyt tuli ensimmäisenä mieleen suositella iSettle maksupäätettä. Ja se on aika helppo ottaa käyttöön. Tosin tarvitaan Y-tunnus, jotta sen saa käyttöön. Eli Y-tunnus tarkoittaa yritystunnusta. Ja sen jälkeen, kun sinulla on Y-tunnus, pääset laskuttamaan myös niitä vaikka yritysasiakkaita tai yksityishenkilöitäkin. Toki voi laskuttaa ihan paperilaskulla tai sähköpostilaskulla, verkkolaskulla. No sitten pitää miettiä myös, että onko muita maksutapoja vielä. Nykyaikana alkava yrittäjä voi miettiä, että hei, mullahan voisi käydä myöskin MobilePay. Se on ihan hyvä, jos myyt jotain ihan konkreettisia tuotteita, niin miksei MobilePaykin voi maksutapana olla yhtä lailla. Ja periaatteessa käteinen, kukapa nyt ei käteistäkin vielä tänä päivänä ottaisi vastaan. Kyllä se ihan käypää valuuttaa se käteinenkin on. Maksuajoista sen verran, että aina miellyttävämpää, jos asiakas maksaa heti. Silloin rahat näkyy tilillä saman tien. Yritykset voivat sopia maksuajoista ihan miten haluavat, maksimissaan laskutusaika 30 vuorokautta. Kuluttajille suositellaan
14 vuorokautta maksuaikaa laskuissa, mutta yrityksillä tämä maksuaika, se voi olla 7 vuorokautta, mutta se voi olla myös 30. Ja itse yrittäjänä olen käyttänyt 7 vuorokautta ja myöskin 10 vuorokautta. Mielelläni ne rahat olisi kiva saada aina pienellä yrittäjällä aika nopeastikin kotiutumaan sinne omalle yrityksen tilille. Ja tästähän me päästäänkin heti seuraavaan aiheeseen, eli pankkitilikin tarvittaisiin tälle yritykselle. Ja pankkitilin avaaminen on Suomessa siinä mielessä vähän hankalaa, että aluksi pitäisi olla yritys rekisteröitynä, jotta me voidaan avata pankkitili. Toki pankit nykyään aukaisee myös pankkitilejä niin, että sinulla on vain Y-tunnus ja sitten yritys on niin kuin kaupparekisteröintiprosessissa, eli sinulla on dokumentti esittää, että olet jättänyt yrityksen rekisteröitäväksi kaupparekisteriin, niin se riittää pankille. Sitten tulee tämä yrityksen perustamisvaihe. Ja ainakin osakeyhtiön pystyy Suomessa perustaa myös sähköisesti menemällä kaupparekisterin virre-palveluun. Ja PRH, eli patentti- ja rekisterihallitus, on silloin oikea osoite, kun mennään yritystä perustamaan. Sieltä löytyy se kaupparekisteri sitten tuolta prh.fi-sivulta. Ja Suomessa yritys pitää rekisteröidä ainakin 3 rekisteriin. Ensimmäinen niistä on tämä kaupparekisteri, minne rekisteröidään yrityksen nimi, sitten mahdolliset säännöt, eli yhtiöjärjestys osakeyhtiöillä ja kommandiittiyhtiön tapauksessa yhteisö, ei kun nämä mitkä ne on nyt, pitää ihan nyt luntata. Pieni hetki. En mä sano väärin. Yhtiömiesten sopimus. Joo. Olisi vastaavasti, kun yhtiöjärjestys on osakeyhtiöllä, niin yhtiömiehillä olisi sitten yhtiömiesten sopimus. Ja sitten toinen rekisteri, minne pitää Suomessa yritys rekisteröidä, niin ennakkopidätysrekisteri. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että yritys itse huolehtii veronmaksusta. Eli asiakkaiden ei tarvitse niin kuin huolehtia ennakkoperinnästä, vaan yrittäjä itse maksaa ennakkoverot verottajan suuntaan. Ja sitten kun liiketoiminta on kasvanut jo jonkin verran tai arvioidaan, että liiketoiminta kasvaisi jonkin verran, niin arvonlisäverorekisteriinkin siinä vaiheessa kannattaa liittyä. Suomessa on tällä hetkellä arvonlisäverovelvollisuuden raja on liikevaihdon perusteella 20 000 euroa. Mä muistan vielä ajan, jolloin tämä arvonlisäveron raja oli 10 000 euroa, sitten se nousi 15 000 ja nyt se on nykyisen hallituksen aikana noussut 20 000 euroon. Eli toisin sanoen, jos teet vain sivutoimista yrittämistä, niin voit itse harkita, haluatko vapaaehtoisesti liittyä arvonlisäverorekisteriin, jos yrityksen liikevaihto alittaa sen 20 000 euroa, niin ei ole pakko liittyä laisinkaan. Vähäinen liikevaihto on syy olla liittymättä arvonlisäverorekisteriin. Mutta toisaalta sitten taas, jos on arvonlisäverorekisterissä, niin kaikista ostoista voi vähentää myöskin sitten arvonlisäveron pois. Eli puhutaan niin kuin myynnin arvonlisäverosta ja ostojen arvonlisäverosta. Ja
sitten kun joka kuukausi, tai ei nyt välttämättä alkava yrittäjä tee joka kuukausi, mutta niin kuin pääsääntöisesti yritykset tekee kerran kuukaudessa arvonlisäverovalvontailmoituksen, niin silloin myynnin arvonlisäverosta vähennetään ostojen arvonlisävero ja se maksettava summa sitten Verohallinnolle on pienempi kuin pelkkä myynnin arvonlisävero. No sitten vielä 4., minnekä yritykset voivat rekisteröityä, ovat sitten työnantajarekisteri, mutta se on sitten siinä vaiheessa, kun yrittäjällä on jo joku työntekijä, jolle maksetaan niin kuin säännöllistä palkkaa, esimerkiksi kuukausipalkkaa tai tuntipalkkaa, mutta kuitenkin kuukausittain. Niin tämmöisiä. Ja nykyään tämä yrityksen rekisteröiminen on kyllä tehty helpoksi, eli yhdellä lomakkeella voit laittaa vaan rastia ruutuun, niin 1 lomake riittää, että pääset rekisteröitymään näihin kaikkiin 3 tai 4 rekisteriin. Että ei muuta kuin rasti ruutuun, kaupparekisteriin, ennakkoperintärekisteriin ja arvonlisäverorekisteriin, niin yhdellä samalla ilmoituksella hoituu nämä kaikki. Mutta Y-tunnus on vähän niin kuin yksityishenkilöllä on oma henkilötunnus, niin yrityksillä on Y-tunnus. Oho. No sitten se pankkitilin avaaminen. Ja pankithan nykyään Suomessa saavat valikoida asiakkaansa, niin se ei ole aina itsestään selvää, että pankkitilin avaaminen onnistuu edes alkavalle yritykselle. Ja jos ei nämä kaupalliset pankit jostain syystä halua avata pankkitiliä, eli yritystiliä, niin sitten vaihtoehtoja löytyy myöskin esimerkiksi Holvi. Pankki on sellainen, mitä minulle yritysneuvoja on suositellut, että sitä kannattaa harkita. En ole itse vielä Holvi-pankkia käyttänyt, mutta olen joskus miettinyt, että pitäisiköhän sellainen pankkitili avata. Sitten vakuutukset on myöskin sellainen asia, mikä yrityksen perustamisvaiheessa tulee helposti mieleen. Ja ainoa ehkä pakollinen vakuutus yrittäjällä on yrittäjän eläkevakuutus, joka lyhennetään YEL-vakuutukseksi. Se on useimmiten pakollinen, varsinkin jos sitten se yrityksestä nostettava palkkasumma ylittää 9 208 €. Tämä summa nousee joka vuosi, eli jos mä nyt sanon jonkun summan, niin 2026 se on jo noussut se summa, eli kannattaa joka vuosi tarkistaa sitten vakuutusyhtiön sivulta, mikä se alaraja on. Mutta sanotaan nyt esimerkki, että jos yrittäjä maksaa itselleen vuoden aikana palkkaa 9 000 €, niin se alittaa tuon yrittäjän eläkevakuutuksen alarajan summan. Eli silloin ei ole pakollista ottaa yrittäjän eläkevakuutusta. Mutta jos nyt yli 10 000 sitä palkkaa jo nostat niin kuin kalenterivuoden aikana tai tilikauden aikana, niin sitten niin yrittäjän eläkevakuutus on pakollinen ottaa. Ja tuossa nyt lukee, että pyydä tarjouksia eri vakuutusyhtiöiltä. Ei tarvitse pyytää tarjouksia. Yrittäjän eläkevakuutus on ihan täysin sama kaikissa vakuutusyhtiöissä. Sen sijaan tarjouksia kannattaa pyytää muista vakuutuksista kuin yrittäjän eläkevakuutuksista. Että jos yritys haluaa ottaa vaikka oikeusturvavakuutuksen tai esimerkiksi jonkun vahinkoja varten omaisuusvakuutuksen, niin sitten kannattaa niitä tarjouksia pyytää vakuutusyhtiöiltä, mutta yrittäjälläkin vakuutusta sitä ei tarvitse kilpailla, se on joka yhtiössä sama, että ihan sama otatteko Varma, Ilmarinen tai joku muu yhtiö, niin se summa on sama, että sitä voi vaan sieltä ottaa sitten, mikä itsellä tuntuu tutuimmalta tai luotettavimmalta eläkevakuutusyhtiöltä. Ja nyt ollaan päästy yrityksen perustamisvaiheessa siihen pisteeseen, että
olette vähän funtsinut sitä liikeideaa, olette selvittänyt luvanvaraisuutta, olette miettinyt alkurahoitusta, starttirahaa, olette käynyt ehkä juttelemassa yrityskeskuksessa tai vaikka jonkun muun yritysneuvojan luona olette käynyt juttelemassa. Olette miettinyt yrityksen kirjanpitoa, onko se yhdenkertainen vai kahdenkertainen kirjanpito. Olette avannut pankkitilin, olette rekisteröinyt yrityksenne kaupparekisteriin ja ennakkoperintärekisteriin ja mahdollisesti myöskin arvonlisäverorekisteriin. Sitten olette miettinyt vakuutuksia, että missä vaiheessa mun kannattaisi ottaa se vakuutus. Sitten tietysti, jos oikein nyt aletaan vielä hifistellä, niin varmasti vakuutuksesta vaan tuli mieleen, niin on myöskin työttömyysvakuutus, mitä monta kertaa yrittäjälle niin kuin tarjotaan tässä alkuvaiheessa. Sitä ei mulla näissä kalvoissa ollut, voisin sen sinne vaikka lisätäkin. Niin yrittäjän työttömyysvakuutuksia, sitä kannattaa harkita, että haluaako yrittäjä vakuuttaa itsensä tai lisävakuuttaa itsensä niin kuin mahdollisen työttömyyden niin kuin varalta. Totta kai niin kuin lakisääteinen työttömyyskorvaus on mahdollinen myöskin yrittäjälle, jos hän kokonaan lopettaa yritystoiminnan. Eli lähtee kokeilemaan yrittäjyyttä, mutta toteaa, että ei tämä ei ollut mun juttuni, niin sitten esimerkiksi toiminimen tai minkä tahansa muunkin yhtiömuodon voi sillä tavalla kyllä lopettaa, että lopettaa yrittäjän eläkevakuutuksen, poistuu ennakkoperintärekisteristä, poistuu verohallinnon rekisteristä ja poistuu arvonlisäverorekisteristä. Niin kyllä sen yrityksen lopettaa voi ja silloin ainakin pääsee, jos ei ole sen yrittäjän työttömyysvakuutuksen jäsen, niin sitten ainakin Kelan työmarkkinatukea voi hakea, voi ilmoittautua työttömäksi työnhakijaksi. Joo, eli ne oli lähinnä tämmöisiä sosiaaliasioita sitten. Ja aina kannattaa kysyä lisää asiantuntijoilta, mutta myös toimivilta yrittäjiltä ennen kaikkea. Itse olisin vähän skeptinen kaikille niille neuvoille, joita helposti alkava yrittäjä saa niiltä henkilöiltä, jotka eivät itse koskaan ole olleet yrittäjinä. Älkää luottako niihin. He puhuu asioista tietämättä sen enempää. Uskoisin enemmän yrittäjää, joka on itse toiminut vaikka 5, 10, 20 vuotta. Ottakaa tämmöinen itsellenne sparrauskumppaniksi ja liittykää myöskin yrittäjäjärjestön jäseneksi. Paikallisesta yrittäjäjärjestöstä saa sitä vertaistukea muilta yrittäjiltä ja lisäksi yrittäjäjärjestön jäsenedut ovat aika kattavat. Sieltä löytyy muun muassa maksutonta lakineuvontaa puhelimessa, joka on sekin jo ihan merkittävä etu. Voi soittaa niin usein kuin haluaa, ei ole rajoitettu ollenkaan. Tässä nyt lukee, että lähteinä on käytetty yrittäjät.fi, ukko.fi, uusiyrityskeskus.fi, mutta lisäksi tähän lähteisiin kyllä laittaisin, että luennoitsija itsekin on toiminut yrittäjänä yli 20 vuotta, niin pääosin vakuuttaisin, että tiedän aika lailla, mistä minä puhuin tässä luennolla. Lopetetaan tämä jakaminen ja siirrytään pienen tauon jälkeen sitten seuraavaan asiaan. Että se on vieläkin päällä tuo kamera. Se ei niin vaan kuule lopukaan. Tätä jakaminen. Lopetan nauhoitus.